näitä erilaisia tutkimuksia vieläkin tulee eri suunnista. Muitakin mutta on tehty, mutta ne suuruusluokat on aika sama. Suuruusluokat rupeaa olemaan sillä lailla, että siitä erottuu selkeästi nämä traditionaaliset fossiiliset polttoaineet, jotka on yleensä semmoisia nelinumeroisia grammamääriä tai 3-4-numeroisia. Ja sitten taas selkeästi sille, että vähän vaihtelee, että miten vesivoima, tuulivoima ja ydinvoima, ne on yleensä sitten 2-numeroisia. Että vähän aina riippuu siitä, mikä tutkimus otetaan. Että kaksi tällaista kategoriaa. Sitten on kaksi asiaa, Jorma, mitä mä vielä haluaisin kommentoida, jotka yksi kysyjä otti esille tässä aikaisemmin päivällä. Toinen on tuo Itämeren aktiivisuus ja toinen on ydinvoimalaitoksen purkuaika. Ja on tosiaan niin, että Itämeressä on paljon radioaktiivisia aineita. Ne on peräisin ydinpommikokeista, joita tehtiin 50-luvun tai 60-luvun alkupuolella ilmakehässä. Ja ne on jäänyt Itämeren sen takia, että valuma-alue, se alue, mistä vesiä valuu jokia pitkin Itämeren, on hyvin laaja. Laaja ja sitten taas meri on hyvin matala ja sulkeutunut, että se vesi ei vaihdu muuten kuin haihtumalla sieltä, että se konsentroituu. Kaikki, mikä liukenee veteen, valuu, päätyy lopulta Itämereen ja konsentroituu sinne. Tämä on se syy. Ydinvoimalaitosten päästöillä ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa, niin me emme pysty lisäämään sitä veden aktiivisuutta niin paljon, että se näkyisi taustaa vasten mitenkään merkittävänä. Ja sitten toinen on tämä purkuaika. Tämä purkuaikojen kanssa on sikäli syytä olla tarkkana, että ne ei ole kaikille reaktorityypeille sama. Eli Britanniassa nimenomaan niin on varsin paljon vanhoja kaasujäähdytteisiä reaktoreita, joissa on hyvin paljon grafiittia ja muita hankalia materiaaleja, jotka on aktivoitunut erittäin voimakkaasti vuosien mittaan. Niitä laitoksia on käytetty 40 vuotta tai 50 vuotta, ja näiden purkaminen tulee olemaan todella vaikeaa ja kallista. Ja siinä se rupeaa sitten vähitellen olemaankin. Katsotaan, mutta yritetään päättää silloin kello 9. Että ota sinä nyt seuraava kommentti. Joo, kiitos. Mentiin vähän eteenpäin näissä aiheissa. Mun varsinainen kommentti oli tähän, kuinka paljon hiilidioksidia mistäkin energiantuotantomuodosta lähtee. Mutta kommentoidaan nyt ensin näitä sen jälkeen tulleita vastauksia, jotka tulivat vähän yllättäen, että mistä nämä asiat, kuten purkuaika. Voiko olla, että sillä tarkoitettiin aikaa, milloin voimalaitos pitää purkaa sen takia, että se on aktivoitunut liikaa? Ja täällä turhaan vastaa, koska ympäristövaikutusten arvioinnistakin kysyttiin muun muassa neutronivuosta ja hiilidioksidipäästöistä, ja ne vaan sivuutettiin, niitä ei otettu tähän mukaan. Ja sitten, mikä se oli asia ennen sitä, tämä Itämeren radioaktiivisuus. Ja Östra, ei ollut Östra, vaan siis tämä Hufvudstadsbladet. Siinä oli käsitelty tätä asiaa ja oli kuva, jossa näytettiin sitten palloja, että tässä on radioaktiivisuus kertymään erityisen paljon, ja se oli voimaloiden kohdalla. Ja ei voi mitenkään olla niin, että tämä laskeuma olisi valunut juuri voimaloiden kohdalta Itämereen. Että kyllä se radioaktiivisuus tulee nimenomaan niistä voimaloista. Ja tähän aiheeseen liittyy tosi paljon juttuja, mitä ei kerrota. Ja se päästöjuttu oli se, mistä mä suutuin silloin aluksi todenteolla, että uraanin kaivaminen, rikastaminen, kuljetus ynnä muu, sehän kuluttaa enemmän energiaa kuin mitä se varsinainen polttoaine tuottaa. Ainakin nyt, kun uraani on vähissä ja köyhää, jopa niin, että sitä ei kannata edes nostaa yli 60 metrin syvyydestä. Eli nekin kaivokset, jotka tänne on suunniteltu, on sen takia vain 20 metriä syviä, mutta sitäkin laajempia, että saataisiin viimeisetkin uraanit käyttöön. No, se, että ilmastonmuutos on hyvin vakava uhka koko ympäristölle, ei pelkästään paikallisesti tai miljoonille ihmisille, jotka on siellä kaivosalueella, niin oli tosiaan syy suuttua tälle teollisuuden alalle. Mutta nyt on paljastunut, että se itsessään on vielä suurempi uhka. Ja johtuu tietenkin säteilystä, joka on hyvin perustavanlaatuinen fyysinen elementti tässä maailmassamme. Otetaan vaikka siitä, että kaikki, kun näemme, on magneettista säteilyä. Eikö muillekin ihmisille, että otetaan jo lopeta nyt minuutissa sulle. Okay. Moni muita odottamassa. Joo, mutta asia on hyvin tärkeä. Kyllä, mutta muillakin on tärkeää. Mutta ei mikään sellainen, joka vertautuu elinympäristön tuhoutumiseen. Täällä on paljon kysymyksiä ja paljon selityksiä, mutta ne on pikkuasioita verrattuna siihen, että ydinvoimaa ei voi harjoittaa. Syystä, joita yritän selittää nyt lyhyesti, vähän menee pidemmän minuutti.
Mutta säteily tosiaan on läsnä peruselementtinä. Otetaan vaikka sade. Voisi ajatella, että sade tuhoaa, kun se märättää ja kastelee. Mutta että onneksi maa imee sen. Voin ajatella, että sinne se katoaa turvallisesti, että antaa sataa vaan. Mutta kaikkihan me tiedämme, että jos sataa tarpeeksi, tulee tulva. Maan puskurointikyky ei riitä. Ja säteily ei suinkaan katoa ilmaan mystisesti, vaan varastoituu samalla tavoin. Teen kysymys. Joo. Niin ehkä nyt tosiaankin jätetään. Ei mitään luentoja. Yksi ihminen voi ottaa koko tätä hommaa. Joo, mä en ajatellut kysyä mitään sen takia, että mä en ole aiemminkaan saanut vastausta. Joten selitän asian, mitä se on. Ja tämä on lyhyt tästä eteenpäin. Eli milloin tulee se säteilytulva, kun maan ja ilmakehän ja kaikkien aineidemme sietokyky, puskurointikyky on ylitetty, eli ne ovat niin virittyneitä, että alkaa säteilytaso nousta. Tämä 3700 mikrosieverttiä, mikä mainittiin, ei ole ollut aina, vaan 1962 Stuck mittasi 1200 mikrosieverttiä. Se on nyt noussut ydinvoimalaitosten käydessä ja se jatkuu. Ja se voidaan myös havaita itse, ei nyt tavallisista aineista, mutta kun katsoo ilmakehää, jossa näin miljoonia tonneja typpeä ja happea kerralla, voimme havaita muutoksia. Nimittäin jokainen voi havaita, kuinka taivas alkaa muuttua vaaleanpunaisemmaksi auringon laskiessa. Se ei ole normaalia, vaan yhä pahenee, ja sitä voi jokainen tarkkailla itse. Sä voit tehdä tilastojen jälkeen, pitää näitä tänne esittelyyn. No niin, jos me annetaan nyt Orvon energian edustajalle, siellä oli pari tämmöistä kysymystä.